menee 9-58 noin suurin piirtein, joten näin on Boströmkin oman taipaleensa saanut sitten juostua maaliin saakka. Ja aivan puhki, katsokaas tätä, on siellä nimenomaan Fredrik Urbom, jonka juoksu jää kesken. Aivan kuutamolla on tällä hetkellä ruotsalainen siellä, ja hänen juoksunsa loppuu sitten ennen aikojaan. Boafif tulee tämän jälkeen neljäntenä maaliin, koska täydellinen chippaaminen Urbomille tapahtuu, ja sitten on miehen kyllä saatava nesteytys kuntoon pikimmiten. Siellä jalka ilmeisesti ramppaa niin pahasti, että yksinkertaisesti Fredrik Urbom ei pysy pystyssä. Ai, ja tässä on se syy, minkä takia Urbomin juoksu loppuu sitten ennen aikaa.